Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pisimpään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kakkoskanavalle. Minun nimeni on Sirteura. Ja kuten näette, niin meillä on uusi tämmöinen televisio tässä näin, että ihan uusinta tekniikkaa, että läpinäkyvä paneeli ja kaikkea mahdollista. Voitte uskoa siihen, tai sitten toinen vaihtoehto on se, että tosiaan televisio lähti huoltoon. Eli tuli, se oli Sonin televisio, niin tuli yksi kuollut valkoinen pikseli, ja kun on 4K-telkka kyseessä, niin se pikselihan on äärettömän pieni. No mutta Sonille riittää, että yksikin pikseli on valkoinen, niin lähtee koko paneeli vaihtoon. Ja tosiaan sitten tultiin hakemaan televisio, oli viikon korjauksessa ja nyt se on matkalla takaisin. Mutta niin kuin hienoa palvelua Sonilta takuun puitteissa, että kotoa haetaan ja kotiin tuodaan. Mutta itse videon varsinainen ehkä ajatus. 4K Blu-ray Ultra HD-levyjä. Eli CD-Onilla, no mainostellaan nyt, mitäpä se haittaa. Niin oli se Black Friday-tarjous. Ja muistaakseni joskus siinä illan aikana, kun se hajat joka tunti aina tulee uudet kolme tarjousta, ne olisivat joskus illalla 8-9 aikaa, niin tuli, että 4K Blu-ray-levyt, 9,90 € muistaakseni, tai 9,5 jotain tämmöistä senttiä. Ja kun tosiaan normaalisti 4K Blu-rayhan maksaa tällä hetkellä 30 €, joka on aivan älyttömän kallis hinta, ei ikinä semmoista kannata kenenkään maksaa. Niin sitten kun tuli tosiaan, että alle 20 sä sait kaksi, niin todellakin otin. Ensimmäinen oli Mad Max, ja toinen Batman vastaan Superman, Dawn of Justice, Ultimate Edition. Ja molemmathan on tosiaan HDR-levyjä, mutta en ole ihan nyt varma, tämä on todennäköisesti se HDR10, tämän HDR-versio. Mä itse tykkään enemmän Dolby Vision HDR:stä. Ei silleen, minulla ei ole soitinta eikä ole televisiotakaan, joka tukisi Dolby Visionia, mutta ehkä sitten joskus tulevaisuudessa. Mutta toisaalta, kun siis nyt on huono aika mitään HDR ostaa, kun on niinku periaatteessa kaksi kilpailevaa formaattia. Toki ne voivat toimia niinku päällekkäin rinnakkain yhtä aikaa, ei se sitä niinku estä, mutta parashan se olisi, että olisi vain yksi formaatti ja kaikki tukisi sitä. Mutta nyt on sitä, että jos ostat HDR10 tukevan telkan, niin se ei tue Dolby Visionia. Toki, jos ostat Dolby Visionia tukevan HDR-telkan, niin se kyllä todennäköisesti myös tukee sitten HDR10. Mutta toisinpäin se ei toimi, mutta toiseen suuntaan toimii. Jees, eli näähän sisältää siis ihan tavallisen Blu-raynkin ja sitten itse 4K Blu-rayn. Ja tosiaan Batman on joku Extended Edition. Sehän näyttää exact samalta. Siinä ei niinku mitään niin kuin ihmeenpäähän levyssä ei ole eroa, että ei siinä silleen, että se on vaan siis enemmän tavaraa mahtuu levylle. Se on niin kuin Blu-ray, jossa on isompi kapasiteetti vaan, että silleen ihan periaatteessa ihan täysin sama. Ja sitten sieltä näin. Jes, eli tämä oli tämmöinen periaatteessa täytevideokin nytten, koska odottelemme halpaa tavaraa Kiinasta kauden 2 alkua. Jotkut voivat kysyä, että miksi siinä kestää näin kauan. No ehkä siinä saattaa olla syynä se, että tosiaan kun on 8 viikkoa se toimitusaika Kiinasta, niin mä aikaisintaan pääsen aloittamaan sen joskus tammikuun puolella. Ja sittenkin kun se alkaa se kausi 2, niin siinä on alussa ehkä säännöllisesti, ja sitten jos posti hidastelee, niin sitten se lakkaa se säännöllisyys. Mutta niin kuin mä pyrin, että se alussa ainakin ensimmäiset 3-4 jaksoa menisi, että ne olisi täysin säännöllisesti kerran viikossa tai sitten yhden jakson. Mutta niin kuin tällä hetkellä mun tavarat tilauksessa, niitä nyt joutuu ottaa varmaan just nimenomaan uuden vuoden yli, kiitos postin, niin sittenhän se alkaa kun alkaa. Kyllä se sieltä tulee. Hyvin on huomannut, että on kerännyt katsojia, että nähtävästi idea kiinnostaa teitä. Toivottavasti nyt nämäkin kiinnostivat nähdä 2 kappaletta 4K Blu-ray-levyjä, eikä tässä muuta sisältöä olekaan. Hei, se sisältö! Nyt on uusi
Blu-ray-soitin, niinhän mä mainostin siinä 4K- ja Atmos-videolla, että nyt tulee PlayStation Neo, eli suomeksi siis toi Pro, niin eihän mä nyt sitä voinut ottaa, kun siinä helkkari soiko ollut edes 4K Blu-ray-soitinta, ja nyt jos jotain olette ikinä edes nähnyt tuolla noin, niin tähän näette, että siellä on pelkkää mustaa. Niin sinne on tilattu CD-onista jälleen kerran Xbox S, One S, ja 500 giganen versio siitä. Ja tuli vielä FIFA, mikä 17 kaupan päällekkö, vai 16, joku FIFA-versio tuli mukana, ja 199 oli hinta, joka on ihan samperin hyvä diili. Että niin kuin Xbox One S 500 giganen versio niin on itsessään se 299, ja sitten peli siihen päälle on 50, niin 349 on niin kuin normihinta. Ja nyt 199 CD-onista. Alkakaa sponssaamaan mua CD-on. Ei tarvii alkaa kuhaa vitsaile. Jes, täyten biisi vaan, että saatte jotain katsottavaa. Kiitoksia, kun katsoitte täyte biisi. Sanoinko oikeasti täyte biisi? Mulla pyörii se helkkarin suomalainen... Mikä poppikappale, vai mikä? Mikäli ehkä, en mä muistais mikä se on. Whatever, täyten video. No niin, kiitoksia. Näkemiin.